terve, mä oon P. Jalkanen ja mä tulin tänne kokeilemaan vähän uutta matskua. Mulla on tällainen uusi eläinohjelma-idea telkkariin. Suomen surkein huski. Tai tällainen idea, musikaali alkoholisoituneesta muusikosta. Viulun soittaja katkolla. Jos mulla olisi brenkkuu, tjaka tjaka tjaka. Tai tällainen, suomalainen sotaelokuva, missä Suomen armeija meni Kylpylään 1944. Naantali Ihantala. Tai suomalainen raskaan metallimusiikin kapellimestari. Hyvä nimi sillä olisi Leif Segerstamina. Tai tällainen idea, poliisisarja, missä olisi hauskoja taka-ajoja. Benny Hill Street Blues. Okei, mun aika on kohta tässä ohi, mutta vielä, mä ehdin vielä heittää yhden. Perussuomalainen, joka haluaa syödä Koraanin mukaan oikein. Jussi Halalla-aho. Kiitos, tää oli mun aika. Mä oon P. Jalkanen.